Tässä istuu Kalle kulinaristi. Hänen vatsansa kurnii, mutta edessä oleva annos ei houkuttele. Maistamisen jälkeen tuomio on selvä. Ruoka on syömäkelvotonta. Annos livahtaakin duffelitakin taskuun. Maistuiko ruoka? Tarjoilija kysyy. Kyllä maistui, kiitos. Huonosta kokemuksesta huolimatta Kalle kiittää hymyillen ja poistuu. Sana ravintolan tasosta leviää ja ravintolaa uhkaa konkurssi. Älä huoli, tässä on kokemusmittaaja. Seuraavan kerran kun asiakas poistuu ravintolastasi, niin hän kuuntelee. Hänelle voi nimittäin kertoa aivan kaiken, kainostelematta. Hän lähettää tietonsa kokemusmittari.fi-nimiseen palveluun, jonka avulla ravintoloitsija ymmärtää, mistä kiikastaa. Hän oikaisee virheet ja ravintolan suosio kohoaa. Kalle kulinaristi uskaltautuu myös kokeilemaan uudelleen. Menestys on taattu. Oli toimialasi mikä tahansa, niin kokemusmittarin avulla selvität asiakkaiden sekä henkilöstön kokemuksia sekä suositteluhalukkuutta silloin ja siellä, missä se on järkevintä. Menesty kuuntelemalla, johda tiedolla. Lue lisää ja avaa ilmainen tili osoitteessa kokemusmittari.fi.